Tarja Turusen perheen luona Espanjassa. Teemme libanonilaista ruokaa ja illanviettoon on tulossa joukko Tarjan ystäviä. Haluatko säkin naamutella kokkaa? Joo. Tuutko? Noniin. Joo. Tommonen rusetti sinne taakse. Noin. Nyt sä oot niinku... Ready. Tuolla on ihan pro-meiningillä. Meillä vissiin kamerakin käy jo. Eli lähdetään tekemään sitä mutapaa, eli munakoisa. Se ottaa aika pitkään uunissa. Niin leikkaa, sulla on siellä lauta, niin leikkaa vaikka sillä pitkittäin. Tässä ei tarvii sillä jännittää. Ei vai. No ei, älä jännitä. Teet nyt siellä ihan... Älä. Mutabal on maukas munakoisatahna, mihin tulee keltasipulia, tahinia, murskattuja valkosipulin kynsiä, sitruunamehua ja oliiviöljyä. Kynnethän lähtee tällainen. Nämäkin vaikuttaa vähän tuoreelta. Niin tuolla hellästi kumauttaa ylhäältä alas. Ihan vanha-aikainen kuorimismetodi. Kato. Mulla on ihan sama metodi. Joo, anna mennä. Se on... Yes. Naami voi leikkaa mulle tuossa pari perunaa. Laitan sulle tämmönen pieni paperi tänne ihan sen takia, että se ei luista ihan niin paljon. Se pysyy paremmin tossa. Perunoista tulee lisuke vartaille. Rosmariiniperunat valmistetaan siten, että niihin lisätään hieman suolaa, öljyä, valkosipulia, pippuria sekä luonnollisesti rosmariinia. Puoli tuntia uunissa ja avot. Herkku on valmis. Miten ihmeessä ihminen pystyy nopeasti tämmöisiä asioita tekemään, niin kuin leikkaamaan jotain pientä valkosipulia? Niin. Niin. Se on. Se on vuosien... Tai miten... Ajattele, koko elämä on käytetty siihen. Niin. Ajattele, meikäläinen on vaan harjoitellut hengittämistä. Mutta missä kohtaa sä muuten huomasit, että sä oot parempi kuin moni muu laulamisessa? Mä sain Savonlinnan musiikkiopiston aikaan, niin tein historiaa sen koulun. Historiaa sain ensimmäisen erinomaisen tuloksen laulukokeesta. Oli niin kuin ensimmäinen olevinaan sen koulun historiassa. Oikeesti? Kova. Sitten on suolaa, vähän pippuria, jotain vähän valkosipulia. Valkkaria. Noin. Laita se vaan siihen. Hyvä. Laitaas toi rosmariini vielä, kun tässä mennessä jäädä kyydissä. Se vaan näin sinne väliin. Ja sitten tämmönen tiukka nyytti. Wow. Wow, kato, mikä paketti. Aika jännä. Sitten mulla on nämä perunat täällä. Ja 190 astetta ja Alas. ne valmis vaan siellä kiertoilmasta. Laitan nää kypsyy. Ne voi laittaa näin tänne. Mutta ne on sen takia tässä, että siellä on öljyä mukana, ettei ne lähde sotkea uunia. Niin. Grilliin menee tänään Meiju Suvas, ei vaan mesvi musakaal, eli vartaita, ja sitä varten leikataan kana ja muut lihat isoiksi paloiksi. Ja tässä lampaassa on usein niin paksut nämä kalvot, niin näitä voi vähän tosiaan ottaa pois. Ja tää lihamarinoinnihan tää voisi tehdä niin kuin hyvin, että jos ajatellaan tilalla tulee vieraita niin kuin tänään, niin tää on hyvä tehdä vaikka saman päivän aamuna. Miten tässä on? Mut kato. Toisinpäin. Kato. Oi, kato, meni rikki ja jee. Mä ajattelin, että mitä siellä tapahtuu. Ihan niin kuin olisi Valkosipuli nurin päin. valkosipuli synnyttämistä tai jotain. Tässä tapauksessa sisäfile, eli solomillo, marinoidaan pippureilla, chilillä, valkosipulilla, rosmariinilla, timjamilla ja sinne voi myös lorauttaa hieman sitruunamehua. Sitten meillä oli täällä myös, mä tykkään käyttää vähän kanelia. Joo, noin. Ihan tuoksi. Noin. Ja sitten meillä oli täällä vielä tää... Onko sulle Tarja tuttua tällaisen kokonaisen linnun putsaaminen? Mitä luulet? No ei todellakaan. Tää on suht helppo. Koivet irti aina ensin. Koivi menee suunnilleen näin. Taivutetaan sitä pikkasen, niin sä näet tossa kohtaa jo sitten, että missä kohtaa se irtoo toi koipireisi. Sitten vaan veitsellä tosta. Näin. Sen jälkeen otetaan varoittaa siipi irti. Niin. Samalla lailla. Tosta noin. Wow. Noin. Eli tossa se tuntee aina, missä kohtaa menee toi Keskus. rintalasta. Rintalasta. Ja sitten vaan ihan veitsellä täältä. Tässä on se toivomusluu. Se menee siis näin tässä luu, niin yritetään mennä mahdollisimman läheltä. Mulla on vähän veitsi ehkä lipes tuossa kohtaa. Ei se nyt niin isosti livennyt kuitenkaan. Näin. Niin, Joo, kyllä toi tekeläisen duuni meikäläisen. Eikö sä halua kokeilla? Mä haluan. Niin just. Noin. Tosiaan. Broileri ja lammas saavat samanmausteisen marinaadin. Kumina ja muut vahvat mausteet vievät makumaailman heti kohti Libanonia. Seuraavaksi tehdään kippe, lammaslihapullat. Pullat täytetään paahdetuilla pinjansiemenillä
ja friteerataan kypsiksi. Oikeasti näihin kuuluisi tehdä vielä kuoritaikina, mutta ajan puutteen ja laiskuuden vuoksi sitä ei toki tehty. Mä en tiedä yhtään, mitä nämä käyttäytyy. Tämä on mulle eka kerta, kun mä teen näitä. No, mutta se on hyvä, kun kävin nämä kynnet tekemässä just laittamassa. Niin on, se sopii hyvin. Ja nyt ne tulee esille, kato, kun mä katson samalla, miten noi meidän munakoisot täällä. Ne on kato sit valmiita, kun mä näytän sulle. Kurkkaa tänne, Tarja, hetki. Niin tää on vähän semmonen, että onks ketään kotona testi. Ja täällä on vielä vähän vastetta. Joo. Niin ei oo ihan vielä. Niin, eli sen pitää olla ihan löllä. Ihan löllä semmonen, että se menee melkein niinku läpi, niin sit se on niinku timangi. Joo. Kato, nyt alkaa Lyyti kirjoittaa. Mutta me voidaan sitten tuon loppuun, mitä siitä jää, niin tehdään niistä sitten niitä vartaita. Ja sieltä tulee pullat. Me tarvitaan itse asiassa öljy. Laitetaan sillä sopivasti. Sitä ei missään nimessä, jos teette sitten kotona tätä uppopaistamista, niin kannattaa sitten muistaa, että kansi lähellä tai joku, millä sen saa peitettyä, että jos se rasva leimahtaa. Ja sitten ei kannata käyttää mitään vanhoja rasvoja, koska jos on oikein vanha rasva, niin se voi lähteä matalisekin lämpötilaan, syttyä tulee. Vitsi, nämä on hyvän näköisiä. Nämä on kyllä vähän erinäköisiä kuin eilen, mutta nämä on paremman näköisiä nämä meidän. Eikö se ole? Ihan tosi hyviä. Niin. Tosi hyvältä näyttää. Nyt tehdään niitä eilisiä nyyttejä. Ajattelin, että se on vähän hankala muoto se, mikä meillä eilen oli siellä ravintolassa. Että se Aika on super. tehdään tämmönen iisimpi. Joo. Tehdään tällainen meidän näköinen Empanadas. empanadas. Ja siinä on täyte tehty valmiiksi, missä on siis pinesiemen paahdettu. Ja sen jälkeen lisättiin sinne pannulle vähän rasvaa, chiliä, valkosipulia, suolapippuri, tosi paljon sitruunamehua, pinaatti. Ja sitten vaan pyöräytettiin kaikki yhteen. Näin, niin siinä on lopputulos. Se on aika hyvä. Ja ihan älyttömän hyvä. Tää menee tosiaan tuohon rasvaan, niin mitä vähemmän siellä nestettä, niin sen Tää on parempi. liian paksu vielä. Tee vähän ohkaisempi vielä, jos lähtee. Ja sitähän nyt saa olla silloin siinä täytettä. Sinne sitten riittäisi syötävää. Toi dumpling. Se on vähän niinku dumpling. Kyllä, joo. Näin se on. Niin on. Sitten ihan tuosta reunasta vaan tuolla. Tehdään nätiksi. Pinaattipiiraat valmistetaan uppopaistettuna. Tässä kannattaa olla varovainen, kun niitä laittaa, koska siellä on Niin se vettä muuttuu. aika paljon siinä Niin, täytteessä. Niin. Ja muuta jysäättää. Se Tässä on pieni jysähtää. jännitysmomentti. Ehkä sun kannattaa olla vähän kauempana tästä. Empanadas-tehdas lähtee tosi hienosti käyntiin ja mä päätin vielä esivalmistella vartaat. Tässä lopputaikina siitä, kun tehtiin äsken kibbeä, niin nyt tehdään keppeä, eli nämä vartaat. Meille alkoi tulla jo hieman kiire. Kaikki viimeiset silaukset piti vielä ehtiä ennen kuin vieraat saapuvat. Tällainen ruoka, missä on monta eri osiota, on hiukan työläs kokata. Etenkin, jos yksin joutuu tekemään. Mutta näistä on sen sijaan aivan ihanaa nauttia pitkää iltaa ystävien kanssa. Oli tosi kiva kokkailla